Moikka kaikki katselijat, me olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan kolmatta Super Mario Odyssey läpipelujaksoa. Viime kerralla me päästiin Cascade Kingdom läpi, ihmeteltiin siellä dinosaurusta ja sitten me jakson lopussa saavuttiin tänne Sand Kingdomiin, jossa yllättäen aavikolla kaikki onkin jäässä, mikä on aavistuksen verran omituista. Lähdetään ihmettelemään sitä. Tosiaan mä en tainnutkaan vielä missään kohin tätä pelailua en ole tullut esille, mutta jos painaa miinusta, niin kuin ohjaimessa painaa miinusta, näin ikään hienoa, niin sä pääset näkemään tämän maailman kartan. Ja siis täällä on ensiksikin, niin kuin Nintendo on oikeasti nähnyt tähänkin vaivaa, kun siis täällä on kaikkea tämmöistä niin kuin kivaa nippelitietoa, niin kuin nähdään vaikka keskilämpötila täällä Kingdomissa ja kaikkea muuta vastaavaa, mutta se mikä täällä niinku oikeasti kiinnostaa, niin me voidaan tosiaan varppailla kaikkien näiden checkpointien välillä, joita me kerätään, ja sitten mappina aina merkitään meille tää niinku tavallaan kohde, johon meidän pitää päästä. Ja tosiaan, jos ihmettelet, että mistä mä oon saanut yhden Power Moonin ja 6 kappaletta noita hienoja violetteja kolikkoja, niin se johtuu ihan vaan siitä, että mä rupesin tosiaan nauhoittamaan tätä videota jo äsken, mutta sitten mä totesin, että mun puhe meni niin kamalaksi sönkötykseksi, että mä päätin ottaa alusta, mutta mä kerkesin tosiaan tuossa, mä siis jonkun, sanotaan nyt 3 minuuttia oli kuvaus päällä, niin sillä aikaa mä keräilin tästä nämä violetit kolikot, jotka näkyy nyt tuommoisina harmaina, ja sitten mä kävin tältä kaupasta ostamassa meille nyt ensimmäisen kappaleen näitä hattuja. Mä oon puhunut tästä hiton kauppasysteemistä varmaan 2 jaksoa, niin tosiaan mä nyt näytän tämän vielä. Näitä kauppiaita on tosiaan 2 kappaletta. Täällä on tämmönen kultainen kauppi, jolta voi ostaa perus näillä kultakolikoilla asioita. Voidaan ostaa vaikka tämmöiset hienot uniformut. Tai sitten jos meiltä puuttuu sydämeen, niin me voidaan ostaa Life Appi. Tai me voidaan ostaa jopa Power Mooni. Tässä pelissä on tosiaan tietty määrä Power Mooneja, joita täytyy ostaa, jotta tän saa 100-prosenttisesti lävitte. Mutta sitten on tosiaan näitä violetteja kauppiaita. Ja näiltä voi tosiaan aina ostaa tämmösiä niinku violeteilla kolikoilla, jotka on tosiaan niinku vaan tähän Kingdomiin sopivaa valuuttaa, niin me voidaan ostaa erilaisia asioita. Mä hommasin nyt tämmösen hienon somberon meille, mutta ostetaan nyt täältä vielä tämmönen Jaxi-patsas. Me päästään varmaan näkemään tää Jaxi jossain kohin tässä Kingdomissa. Mutta joo, tosiaan, niin sitten tällä kaupassa on aina tämmönen hieno vaatekaappi, niin me voidaan täältä käydä vaihtamassa meille asioita päähän. Tää somber sopii paljon paremmin tänne Sand Kingdomiin, niin eiköhän oteta se nyt päälle. No niin, ja nyt kun on saatu nää kaikki pakolliset kauppahommat tehtyä, niin voidaan lähteä sitten lisää tätä Odysseita. Mä ehkä pikkasen ylihypetin itteni äsken, kun mä kävin tuossa kaupassa, niin mä olin silleen, joo, tää oli näinkin hieno. joo, ei, mutta tosiaan. Ja yhden Power Moonin mä muuten onnistuin kanssa ottamaan, jos kaputaan tästä tänne ylös, heti kun mä pääsisin sinne. Tuossa on muuten tuo lintu. Tai ainakin mä olin kuulevina niin sen äänen. Tosiaan joka Kingdomissa, jos mä saan sen vielä tähän kameraan jostakin, tuolla. Näkyy vähän huonosti lentää tuonne palmuille päin, mutta tosiaan joka Kingdomissa on tuommoinen lintu, ja aina jos sen onnistuu ottamaan kiinni, niin se antaa sulle Power Moonin, mutta tuon kävi hakemassa. Ja tosiaan, tässä Kingdomissa tarvii jopa 16 Power Moonia, joten eiköhän kerällä vähän ylimääräisiä. Tää on mukava huone. Mä luulisin, että jos me mennään puhumaan tälle, niin tää kertookin meille ohjeet, mitä tässä pitää tehdä. Elikkä joo, tosiaan, Pro-kontrollerilla, kun mä pelaan, ja Switchillä yleensäkin on siis semmonen niinku ominaisuus, että sun ohjain tärisee, ja sen avulla pystyy tekemään mitä mielenkiintoisimpia mekaniikkoja. Mulla on varmaan tässä Pro-kontrollerissa itse asiassa tää tärinäominaisuus pois, niin mä en pysty tuntemaan sitä, mikä on sääli. Mutta jos mulla tosiaan olisi ollut päällä, niin tää huone toimii siten, että mitä lähempänä Power Moonia sä oot, niin sitä enemmän sun ohjaimista tärisee, ja sä pystyt tavallaan sen niinku tärin-effektin perusteella löytämään sen. Ja se on ihan älyttömän hieno juttu. Ei se lintu tulee tuolta, kokeillaanpa saisinko mä sen kiinni. Ei vielä, mutta jos mä nyt hyppään, niin mä luulisin, että mä yllän siihen. Ei aivan, okei, no joo, ei jäädä ottamaan tuota kiinni. Siis tuo lintu on ihan pirullisen ärsyttävä. Mä muistan, että silloin siinä mun niinku viime läpipelussa siellä vanhalla kanavalla mä yritin aivan älyttömän kauan napata sen, enkä siltikään meinannut saada sitä. Mutta joo, onneksi tässä on muitakin Power Moonia, joita me voidaan kerätä, niin ei tarvitse sitten pelkästään sitä lintua metsästää. Mutta joo, eiköhän lähdetä katselemaan. Täällä on jonkunlaiset temppelin rauniot. Mikä tämän paikan nimi on? Tää on vaan Tosterna Ruins, eli Tosternan rauniot. Mä en tiedä, onko tää Tosterna sitten ollut joskus aiemmin tässä pelissä joku tosi niinku uljes kaupunkikin, mut sit se on vaan uponnut juoksuhiekkaan. Mä muuten luulisin, että jos tosiaan taas mennään katsomaan tätä mappia, niin täällähän voi olla vaikka jo mitäkin tietoa, mutta en mä jaksa semmosia lukea. Pelataan vaan tää Odysseen päätarina lävitte. Mutta joo, siis tää Sand Kingdom on... Tää ei oo pelin isoin kingdomi, mutta tää on yksi isoimmista kingdomeista. Ja kuten kaikki muutkin kingdomit, niin minun mielestä oikein mukava. Mä en ennen
oikein lämmennyt, koska Sand King on tää aavikko, niin mä en oikein lämmennyt tällaista just, kun okei, joo, sori, unohdetaan nää tämmöset vittut, mutta mä en ennen oikein erityisesti pitänyt Sand Kingdomista itse, mutta nyt kun mä oon pelannut Odysseyta niinku tavallaan uudemman kerran, niin musta tuntuu, että tää, tai ja kun mä oon kattonut speedrunneja, niin tää Sand Kingdom on oikeastaan ihan mukava. Ei tää nyt vieläkään mikään niinku paras Kingdomi koko pelissä ole, mutta silti tää on oikein menettelevä. Täällä me päästään ohjaamaan Bullet Billejä. Ja tää on kans semmonen power-up, että silloin kun mä oon ekan kerran saanut tavallaan Bullet Billin ohjattavaksi, niin on ollut tosi hypeissäni, koska aiemminhan nää on ollut Mario-peleissä aina vaan semmosia niinku... Nää on ollut esteitä ja vihollisia, ja kaikki on vihannut Bullet Billejä, mutta nyt kun ite pääsee lentämään semmosella, niin se on oikeasti tuota... Oikeasti ihan mukava homma. Ja hieno power-up kertakaikkisesti. Ja tosiaan, mä oon taas jonkun verran katsonut speedrunneja tästä pelistä, kuten mä oon sanonutkin, niin mä en oikeastaan enää yhtään tiedä, että mikä tässä olisi tavallaan se virallinen reitti edetä. No, sillähän ei ole väliä, että miten virallista reittiä me mennään. Ainoa, millä on väliä, on se, että tää päästään läpi tää tuota Kingdomi sitten loppujen lopuksi. Ja täällä on taas tämmönen 8-bittikohta. Tuostahan nyt oikeasti pääsisi helposti hyppäämään ylikin, mutta eiköhän me käydä pelaamassa kuitenkin tää 8-bittikohta. Siellä näkyy olevan tosiaan noita violetteja kolikkoja, niin... Ja siis vaikka mulla ei ole ideana pelaa tätä peliä mitenkään 100% läpi, niin kuin mä nyt oon tehnyt jo useamman kerran selväksi, niin kuitenkin mitä enemmän tästä nyt saa kerättyä asioita, niin sen parempi. Koska onhan se aina mukavaa, että mitä enemmän saa läpipelussa näytettyä sitä peliä. Se on monesti näissä siis niinku, kun läpipeluita olisi niin mielettömän kiva tehdä kaikista mahdollisista peleistä, mutta kun aika ei oikein valitettavasti ikinä riitä. Minäkin lukiolaisena, niin mulla nyt ei tosiaan ihan hirveästi ole ylimääräistä aikaa, varsinkaan koulun niin, tai silloin kun on koulua, niin mulla on vielä vähemmän aikaa tehdä yhtään mitään. Nyt kun tosiaan on syysloma, niin mä just tässä päivittelikin Instagramiin, että siis... Tää on nyt yli 3. päivä putkeen, kun mä teen videota ja vielä samasta pelistä, mikä on melko harvinaista, koska mulla yleensä ei pysy niin pitkään mielenkiinto yhdessä pelissä, että mä jaksaisin, tiedättekö, kuvaa 3 päivää putkeen samasta pelistä videota. Mutta koska tää on Odyssey, niin tää on oikein hyvä peli, niin mä oikein mieluusti pelaankin tätä, eikä sitten siinä mitään. Oikein siis hyvillä fiiliksillä tosiaan pelailen nyt tätä Odysseyta. Mutta joo, otetaan tuo bullet, eipä otetakaan, mä en nähtävästi yllä siihen. Ja tosiaan noissa bulletbilleissähän on semmonen, että niillä ei ikuisuuksia pysty lentämään, koska sitten ne vaan lopulta tuhoaa itsensä, tyhmät bulletbillit. Mutta joo, tuota, täällä on nyt se meidän ensimmäinen kohde, johon meidän pitää päästä, eli tuonne tornin päälle. Olettaen, että mä nyt en mene kuolemaan tähän 8-bit-kohtaan, mutta jos mä oikeasti tähän kuolen, niin voi että, olen hieman surullinen itseeni. Mutta varmaan, on tähänkin varmasti joskus onnistunut tunaroimaan, mutta nyt kun olen niin hyvä pelaaja Odysseyssä, niin otin saman tien damagea, kun menin sanomaan tuon. Ei vaan siis, nyt kun on pelannut tätä peliä enemmän, niin mä kyllä tiedän, missä näitä vihollisia on. Ja tässä tuota paikassa, tai tässä tornissa, mitenhän se nyt pitäisi sanoakaan järkevästi, niin tässä on yksi semmonen salapower moon, joka ei oikeastaan ole edes kovin vaikea, mutta mulle kesti tosi pitkään löytää se. Se on, kun tää platformi menee, niin mä pääsen tänne. Mä muistan, että silloin ekan kerran, kun mä löysin ton, niin mä olin silleen, aivan silleen, mitä? Täällä oli power mooni. Koska se eihän tuo nyt, kyllähän tuossa ihan niinku selkeästi näkee, että tuohon pitää mennä, mutta mie en vaan kertakaikkisesti onnistunut löytämään sitä. Ja näin, nyt me saavutettiin tää meidän kohde. Mikä tää oli? Edge of the Highest Tower, okei. Ja nyt kun päästiin tänne, niin otetaanpa pari kommenttia tähän väliin. Tosiaan, ekaksi Synix oli laittanut, että jes Odysseyta, ja mistä löysit Odysseyn kortin, vai joudutko ostamaan uuden? Joo, tosiaan, tuota, mullahan kävi tän Odysseyn kanssa semmonen niinku ikävä juttu, että sen viime pelailun jälkeen, niin siis mä onnistuin hukkaamaan tosiaan tämän Odysseyn pelikortin johonkin. Mä en yhtään tiedä, että millä ilvellä mä oikeasti onnistuin sen hukkaamaan, ja mä en vieläkään tiedä, missä se on. Jouduin ostamaan uudemman kerran tän Odysseyn. Toki tää on hyvä peli, niin tän kehtaa ostaa uudestaan, mutta kyllä niinku oikeasti ärsytti, koska mä oon kuitenkin tästä jo kerran sen 60 maksanut, niin täytyy sitä yhtäkkiä toisen kerran ostaa sama peli, niin se ei ole kovin kivaa. Mutta mä hommasin tämän pikkuvelini kanssa puoliksi, niin säästimme kummatkin vähän rahaa. Koska tosiaan sekä minä että veljeni tykkäämme Odysseyta pelata, niin ajateltiin, että on ehkä fiksuinta vaan hommata se uudestaan. Ja tosiaan kerta tää nyt hyvä peli on, niin ei siinä sitten mitään väliä. Joo, ja tosiaan tässä päästään näkemään näitä tämmösiä laser-ohjusjuttuja. Nyt kun mä aktivoin yhden tommosen, niin nää on, on periaatteessa ikuisen ajan tai ikuisesti päällä, mutta en just hypännyt. Mä ajattelin, että mä olisin voinut tehdä tuosta semmosen hienon long jumpin, mutta ei hitto, mä törmäsin tuohon laaseriin, oh come on. Siis en mä oo näin huono tässä pelissä. Just sanoin, että en kyllä varmasti kuole missään, kun okei, en aivan sanonut tuolla tavalla, mutta... No joo, nyt ei aktivoida noita laatereita, niin pääsee läpi. Mutta mä luulisin, että tuli vasta ensimmäinen kerta, kun mä kuulin tässä koko Odysseyssä. Eipä se mitään. No, kerta se on ensimmäinenkin. Tästä on suunta vain alaspäin, kuten voisi sanoa.
kuten jo nyt mennään vähän tämmöisillä nopeammilla strategioilla. Mutta joo, siis näitähän ei ole mikään pakko aktivoida näitä laser-juttuja. Mä en itse asiassa tiedä, mikä noiden virallinen nimi on. Mutta se mä tiedän, että niitä ei tosiaan ole pakko aktivoida. Nyt vaan pompataan tästä suoraan. Ja näin ikään. Mikä ihme tässä on? What? Onko toi vaan joku niinku virheellisesti tuohon generoitunut objekti tai mitä? No en tiedä, ihan sama. Lähdetään katsomaan, että mikä täällä on homma. Ja täällä, nää on mun mielestä ehkä koko pelin niinku siistein tavallaan kapturettava asia. Nää on tämmösiä kivipatsaita, joille pystyy laittamaan aurinkolasit päähän. Ja sitten kun me laitetaan aurinkolasit päähän, me päästään näkemään tämmösiä niinku salaisia käytäviä reittejä, joita ei muuten näkisi. Tää on siis kans tosi niinku, ei nyt mikään niinku, ei nyt varsinaisesti mikään uusi asia, mutta mun mielestä tosi uniikki. Odysseissa on tosi paljon tämmösiä niinku pieniä kivoja juttuja, ja tää on just yksi niistä. Ja nyt meillä tosiaan täytyy kerää 5 kappaletta noita Moon Shardeja. Mä muistelisin, että tää on kans semmonen niinku Power Moon, jonka ei pitäisi varmasti oikeasti olla yhtään vaikea. Mutta koska mä oon vaan huono pelaamaan, niin mulla kesti ihan pirun kauan ekalla kerralla löytää nää kaikki. Ja siis aina kun tulee uusi Mario-peli, niin vaikka mä oon miten paljon pelannut näitä aiemmin, niin mä en siltikään meinaa ikinä osata, minkä pääsen niitä aluksi niinku mitenkään helposti läpi. Ja mä oon just se pelaaja, joka niinku osaa jumittaa johonkin kaikkein yksinkertaisimpaankin puzzleen, koska mä oon vaan kerta kaikkiaan tyhmä. Ei sille voi mitään. Mutta no, nyt kun tän Odysseen on tosiaan, kuten sanottua, niin pari kertaa pelannut lävitten, niin nyt kyllä tiedän, mistä kaikki ovat. Ja kun tietää, missä kaikki on, niin voi vielä huonommalla omatunnolla kuolla johonkin tuommoiseen, mihin mä kuolin äsken. Mä en oo ihan varma, että onko tässä käytävä, mutta, tai semmonen siis reitti, mutta oikeastihan sitä ei tarvitse, koska tässä pystyy vaan longjumppaamaan. Mä kyllä luulisin, että tuossa on tuota semmonen salainen polku, mutta kerta mä nyt pystyn käyttämään capia, niin en parempi, käytetään sitten sitä. Ja mä taisin siinä viime jaksossa itse asiassa just niissä sanoakin, että Odyssey just ihana sen takia, kun niinku se pystyy koko ajan olemaan liikkeessä. Ja tuon kanssa niinku just semmoista, mikä tekee tästä Odysseyn liikkumisesta tosi ihanaa. Sä voit tavallaan käyttää niitä NS-helpompia reittejä ja mennä silleen, miten niinku peli olettaa varmaan, että sä menisit. Mut sitten jos sä tahot pikkasen haastaa itseäsi, niin tuossakin pääsee tosi hyvin longjumpilla. Mutta joo, hei, otetaanpa tähän väliin taas lisää kommentteja. Ja tuohon itse asiassa just äsken, kun mä sanoinkin, että Odysseissa on mukavaa tää liikkuminen. Ja mä olin viime jaksossa sanonut, että Odyssey on siinä mielessä ihana, kun kaikki paikat, jotka sä näet, niin sinne todennäköisesti jotain kautta pääsee. Niin Crazyman oli sitten vielä tarkentanut, että sen lisäksi pääsee myös melkein kaikkialle, mitä ei näe. Elikkä joo, tässä Odysseissahan on siis ihan niinku, tässä on aivan älyttömän iso määrä kaikkia klitsejä ja sun muita vastaavia tapoja rikkoa tää peli. Että jos oikeasti yhtään niin kuin tietää, miten tämä toimii, niin sä pystyt menemään seinien sisään ja ulos kartalta ja kaikkea muuta vastaavaa. Että tässä on hyvin paljon kaikkea. Ja tässä on muuten yksi Power Moon, jos mä vielä osuisin siihen. Siis tässä Odysseissa on muutama kappale semmosia, niin kuin sulle annetaan joku kuva jostain tietystä paikasta, ja sitten sun pitää yrittää sen perusteella löytää semmonen groundboundettava Power Moon. Ne on aivan siis kamalia. mä en ymmärrä, kenen mielestä niitä on ollut kiva laittaa tähän peliin. Toki ne tavallaan on lisää semmoista tiettyä haastetta, että sun täytyy semmoisesta ihan liian pienestä kuvasta yrittää hoksata, mitä paikkaa sillä tarkoitetaan. Ja nyt ei törmätä näihin pylväisiin. Se on nimittäin paljon mahdollista, että jos lentelee holtittomasti, niin törmää näihin pylväisiin. Mutta joo, lisää 8-bit kohtia ja lisää kommentteja. TATM oli laittanut, tai TATM, mä en vieläkään tiedä, miten tämän käyttäjän nimi pitäisi lukea, mutta hän oli laittanut, että mun eka peli Switchille oli tää Odyssey, mutta mä myin Switchin melkein vuosi sitten. Okei, joo. No se on hyvä, että on sen tää Odysseyta pelannut. Ite en kyllä aio ikinä varmasti Switchia, niin myydä, tää on niin hyvä konsoli, että aion tällä kyllä pelata. Aion kyllä pelata tällä niin kauan, kun tälle vaan pelejä tehdään. Ja koska tää nyt Nintendo on tavallaan pääkonsoli on, niin niitä pelejä tullaan tekemään. Tuossa mä yritin semmoista pienempää hyppyä, mutta mä sitten pomppasinkin liikaa. Ja sen takia onnistuin kuolemaan tuohonkin. Jopas nyt saman tien 2 kuolemaa tässä jaksossa. Mä voisin tehdä itselleni jonkun kuolemakounterin, mutta mä en suoraan sanoen jaksa. Ei sillä nyt oikeasti ole mitään väliä. Mutta joo, tosiaan tässä 8-bit kohdassa onkin tää gravitaatiomekaniikka. Jotkut tykkää tästä, toiset vihaa sitä. Mä itse oon sitä mieltä tästä gravitaatiomekaniikasta, että tää on kyllä ihan siis niinku mukava, mutta tätä oli Mario Galaxyissa jo niin paljon, että mä en oikein jaksa enää innostua, koska tää on niinku nähty tavallaan niin monta kertaa. Mutta on tää silleen ihan niinku hauska homma, että pystyy tosiaan vaihtamaan painovoimaa sitä mukaan, että millä alueella liikutaan. Ja sillä kyllä siis saa, tässä Odysseyssa on muutamia semmosia kohteita, joilla siellä saadaan niinku tosi siistejäkin tavallaan
Siis pari Power Moonia on oikeasti piilotettu ihan älyttömän siististi ton niinku gravitaatiomekaniikan avulla, mutta sitten on just, tai tässä Sand Kingdomissa toki, kun tää on pelin ensimmäisiä Kingdomeja, niin tää nyt onkin vaan ihan puhdasta harjoittelua siihen, että miten tuo gravitaatiomekaniikka toimii, mutta tuo ei onneksi vielä kovin haasteellinen ollut. Koska on taas nähty, että jos mä onnistun tunaroimaan noinkin niinku yksinkertaisiin juttuihin, niin en edes taadu tietää, mitä sitten tapahtuu, kun tää peli antaa enemmän haastetta. Mutta joo, nyt tulee sitten tämmönen, että tosiaan noi bullet-pelit vaihtaa tosta 2D-alueelta 3D-alueelle, ja meidän pitää sitten osata käyttää niitä. Ja ehkä tähän on vaan fiksuinta lyödä tuota pienimuotoinen reikä, kolo, että päästään menemään tästä eteenpäin, koska meidän pitää mennä tuota tänne tällä bullet-billillä. Ja siis Odyssey on siinäkin mielessä, kun siis tosiaan mä oon tainnut sanoa, että, tai onkin sanonut, sori, nyt on oikeasti. Mä kuvaan tätä videota niinku 10:30 aikaa aamulla, minkä varmaan huomaa tästä mun kommentoinnin tasosta. Mutta niin, tuota, tosiaan Odysseyhän on tavallaan niinku se peli, joka Mario 64 olisi alun perin pitänyt olla. Ja siinä mielessä tämä on kyllä oikein mukavaa. Että siis jos olette joskus pelannut Mario 64, niin tiedätte, että sen pelin kamera on aivan kamala. Se ei niinku puolet ajasta, anteeksi, yli puolet ajasta se ei vaan toimi. Mutta tässä Odysseyssä kamera sen sijaan toimii ainakin suurimman osan ajasta. Ja hei, lisää Brutal Fightteja. Tää Sand Kingdomin Brutal Fight on mun mielestä yksi pelin mukavimpia, koska tää on mahdollista vetää hyvin nopeasti läpi. Ja tääkään ei ole mitenkään älyttömän vaikea. Mut sit tosiaan tässä pelissähän mä taisinkin puhua, joku oli mun mielestä CrazyFin oli tyyli johonkin viime jakson kommentoinut, että tässähän Kingdomis, tässä pelissä on semmonen tuota Darkside-niminen Kingdomi. Se on yksi niitä tavallaan extra kingdomeita, niin siellä on semmonen haaste, että sun täytyy tapella kaikkia bruudaleita vastaan, mutta semmoisella niinku gravitaatiomekaniikalla, sitten että Marion hypyt on niinku tuplasti korkeampia, ja siis se on aivan, se on niinku ihan älyttömän ikävä, mä en pitänyt yhtään siitä. Ja tosiaan, tää boss fight, mä en muista mikä tän kaverin nimi on, mutta jos tuohon onnistuu tosiaan osumaan tuolla pommilla, ennen kuin se, tai siis ton voi tosiaan pysäyttää tuon lentelyn, aiemmin osumalla pommilla siihen. Sen takia, että on ihan mukava boss fight, ja tää on kans mukavan helppo. Mut mikä ihme tän Brudalin nimi on? Mä joskus tiesin näiden Brudaleiden nimet, mutta enää en muista. Ja tästä saatiin sitten Triple Moon. Siis mulla on nyt jo melkein kaikki Power Moonit, mitä tästä Kingdomista niinku, tai mitä tän Kingdomin läpäsyyn vaadittais. Mä muistelin, että Sand Kingdom olisi tuottanut enemmän ongelmia. Toki voi olla, että mä taas niinku muistelin siitä, kun mä ekaa kertaa pelasin Odysseyta, koska silloin mä en meinannut löytää yhtään, tai niinku alkuunkaan riittävästi Power Mooneja. Mutta joo, nyt kun on pelannut peliä jälleen kerran uudelleen, niin kyllä mä osaan tämän. Ja nyt tosiaan meillä vaihtuu vuorokauden aika. Äsken oli päivä ja nyt on yö. Ja nyt siis tää on tosi hieno kohta, tää pyramidi vaan ottaa ja nousee lentoon. Hei hei. Siitä inverted pyramidista. Hole in the desert. Ja tuonne tosiaan pitää sitten lähteä seuraavaksi. Mutta joo, tosiaan, nyt on jaksoa mennyt about kerrallaan 18 minuuttia, niin mä luulisin, että tässä olisi hyvä kohta lopettaa. Pelataan tosiaan tää Sand Kingdom 2 jaksoon lävitte. Ja nyt täällä tuli ikään kuin vielä kylmempi täällä aavikolla. Mut siis tää öinen aavikko on mun mielestä, niinku jos miettii Odysseista kauneita kohtaa, niin mun mielestä tää on yksi tosi validi vaihtoehto. Ellei tää on se kaikista kaunein, niin tää on kyllä yksi kauneimpia. Tosi tämmönen rauhallinen musiikki ja öinen taivas, pikkusen pilviä ja kuu näkyy, tai kuun sirppi näkyy. Ai että, ootan kyllä, että päästään jatkamaan tästä ensi jaksossa. Mutta tosiaan, kiitti kovasti kaikille, että katsoitte tämän jakson Super Mario Odyssey läpipeluuta. Jos tykkäsitte, niin muistakaa laittaa videolle peukut pystyyn. Pistäkää kaikkia kivoja kommentteja taas tulemaan tuonne kommenttiboksiin, mä lueskelen niitä sitten ensi jaksossa. Ja mikäli luulette, että joku teidän kaverinne olisi kiinnostunut mun kanavasta, niin pistäkää kanavan jakoon ja muistakaa toki tilata se itsekin. Mutta tässä välissä eipä mulla enää muuta, tuleviin videoihin ja striimeihin saakka, mie olin Lauri, mä nähdään silloin ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!